Telakointijomma jäi edellisestä osiosta, mutta tässäpä kuvat Kalevasta ovat näkyvissä. Telakointi piti olla alkukesästä, mutta sitä paikkaa saatiin odottaa koko kesän syksyyn asti. Ja kiirehän siinä lopussa sitten tuli. Sateita ja räntä. Paksuntuneet lähes 670 senttiseksi ja kallistivat alustamme, joten Tuura, samalla kun kävi puhdistaan laiturin Enviikille, niin irrotti meidät jäiden kaaleihin. Sementillä jatkuu laivaliikenne edelleen. Talven uudet töitä saunaan Skyletin uusin, joka aloitettiin irrottamalla aukaisuruuvikin ja ruvettiin katsomaan, olisiko vanhasta luvusta korjaamalla jotain, mutta oli se niin huonolla kunnossa, että uusi oli tilattava veneenrakentajan puusekään. Tehtiin päiväkävelyn allikarille vielä. Edeni edessä oli vielä kauan sitten istuttamaan salaavat komeat.
Helmikuulla oli tuulet olleet tarpeeksi kauan kylmän kantilla. Ja se tietää alavettä. Ja lunta tuli todella reippaasti. Ja niin, ja tietää niin paljon ristoraktoreja, niin saapui hätiin. Ja päästiin kauppareihin. Uusi maankin Skylet saatiin laivaan. Ja sieltä ruvettiin sovittaa, miten ne tilatut lämpölasipiensa. Ja sopiaan ne niin, että piti aloittaa ovatrol-käsittely, eli imettää puuta niin kauan kuin se vääkin imee. Eli noin 30 kertaa. Kaukaisuruvikkeen messingin kiillotus perinteistä merimiesen hommaa se Leena sinne teki. Aurinkoinen päivä, jolloin tarkeni mennä ulos tarkastelemaan alustamme jäätä käsi ja suunnittelemaan maalle. Kaapelit oli poikki jälleen ja nummelan vetää hätiä. Se on ihme, että niitä joku aina pitää rikkoa. Ensimmäinen 309 Alpon päivänä lähdettiin Leenan kanssa käymään Alpon vanhalla rakennuspaikallamme. Makkaran paistuta ja nappiin nokipannun kaupassa. Maaliskuun alussa sain ovatrol-käsittelyt tehtyä. Ja näin oli aika asentaa uusi Skyletin paikalleen. Ja niin lähdettiin laivan pesuun. Ja viimeisen jääpäältä saatiin laivan pestyä ja sitten niin oli 14.3. kun pesemään ruvettiin. Ja sen jälkeen sitten siihen vielä ruvettiin nämä teippaushommat ja nekin saatiin. Se oli 17.3. oli ja aurinkoisia oikein kauniita päiviä, kun saatiin teippihommat tehdä. Timo Kivelä ja Vesa Nummela sinä ottaa laivan kyljessä aurinkoa. Aurinkoa sinä saa Leenakin ottaa teippihommien lomaan. Thank you.
Soldier on the inside, ulcer on the outside. Footsteps tap cool. Noin 4.09 paklattiin pintavaurioita. Ja vähän työlästä oli saada tasoitteita kuivumaan varjonpuolella. Kuumaailman puhaltimella ne sitten saatiin kovettumaan. Lasikuidutusta tehtiin 8.4. vähän arktisissa olosuhteissa. Lindvallin Risto kävää hörppäämällä Residentin kahvia aurinkomaisuus. Yläotisen Pentti historiallisen veneensä kimpussa. Entisen Toppilan mallasjuomatehtaan hallissa. Neljättä maalattiin vesilinjaa ja 12.4. sitten saatiin se vesilinja maalattua ja siitä se homma sitten vain antaa telaan pyöriä, niin kyllä siinä tulee pintaakin sitten. Ja mikäpä siinä oli auringonpaisteessa. Tosin tää varjon puolellakin piti tehdä, mutta kyllä nää auringonpaisteessa passasi Matti Kasteenkin Toritan kipparin käydä katsomassa toisten työskentelyä. Soldier on the inside, ulcer on the outside. Footsteps tap cool. Kesä tekee oikein vauhdilla tuloaan. Ilmat on lämpimät ja vesikin lämpenee, että jäät meinaa häipyä ja häipyvätkin. Aika lailla sitä alta, että sinne ei kohta ole menemistä. Ja kävien siinä sillä tavalla kuitenkin siinä lopussa, että kun olipa sinne narunpanu onneksi varalta ja sattua siinä sitten semmonen tapaus, että piti siihen pulahtaa sen jään läpi, kun siinä oli paljon lumia kasattu, niin se oli siitä syöpynyt niin heikoksi. Ja eihän siinä muu kuin sitten köyttä pitkin Leena sieltä hollasi sitä ja siitä sitä sitten pääsi kapuamaan laivaan takaisin, vaan kylmällä se vähän sitten alkoi tuntumaan jotakin vaiheessa se vesi. Mutta siitä se levittiin onneksi säikäyksellä ja eipä siihen sitten enää olisi ollut menemistä, niin kuin näkyy, että tässä samana päivänä oli jo illalla myöhemmin oli ulaureikä laivan vieressä jo oli aivan tuossa sulana ja siitä sitä sitten alkoi ne jäät häipymään silmissä niin että sittenhän sitä neljästoista ne lähti sitten kokonaisuudessaan salamesta postoli sulat veen.
Olipa siinä vielä paksu jäätelijä jostakin käsittämättömästä syystä. Se olulaiva työsi tuon kauhean jäälauta suoraan meidän keulaan. Se oli vaaratila sitä vaattimia uppua. Mutta ei siinä onneksi sitten kuitenkaan isompia varjoita tullut. No, näin sieltä sitten Envikin toisemmin tilasin ja lähtee ulos ja niitä lähettiin mekin. Nummelan verran tuli irrottaa köyvet ja käytiin merellä kääntyy mutka ja siirryttiin Hietasaaren laituriin sitten odottamaan tulevaa kaunista ja toivottavasti vaihterikaasta kesää. Vappupurjehduksella oli mukana MS Albon miestöä, Antti Väänänen ja Marja Väänänen, Raija Nummela, Vesa Nummela ja Salla ja Antti Auto. Tässä pääsimme vielä Toppilasta avovedellä, mutta sitten me kohtasimme siellä Nallekarin edustalla kuitenkin tuommoista 50 senttistä tosi neulajäätä, mutta sitä oli sen verran paksusti, että tässä kun me lähdemme sitten paluumatkalle, sulasta vestä Etelä-Satamassa kylläkin, mutta tässä meidän matkamme hyytyy ja joudun pakittamaan sitä sitten, koska meidän välillä piti sammuttaa pääkone, että saatiin kone jäähtymään, koska se jäät tukkivat siellä suodattimet ja meidän piti sitten antaa kone siinä jäähtyä ja sitten pakitettiin taas sen pois ja sieltä me sitten seikkailtiin, päästiin sulaveen kautta sitten vihdoin Toppilaan. Rokin jäät oli jääneet uimatasolle ja täällä Antti tarjosi sitten sopivat virvokkeet reissun päätteeksi, josta me siellä sikaarin kerran nautimme sitten kaunissa vappusäässä.
kannet oli saatu siistitty ja niin aloitettiin kesäkauden juhliin. Avauksen valmistelu 6.6. Vesalla Räntälässä Leenan kanssa hankkimamme teltan pystytysohjeet. Antti Autio oli myös hommansa mukaan. Jari Stolindval pystyttää laiturilla tuomansa telttaa. Teltat pystyssä. Jäämäs Alpo valmistautuu siirtymään Hietasaaren laituriin. Leenalla loppusiivokset ja kaikki alkaa olla valmiita juhlia varten. Ja nousi ja ne ensimmäisenä kiinnittyvät laituriin. Juhani Savilaakso, Oskari Siekkisen veneellä kylkikiinnitykseen ja MS Alpo lähtee sitten siirtymään tänne saaren. Lindval baarissa ja niin alkaa laituriin saapua aluksia. Mervi ja Masi Saarinen saapuivat juhlimaan myös kanssaan. MS Alpon miehistö. Roope omassa pesässään. Arki alkaa ja kesä jatkuu. Toinen päivä kesäkuuta Pekka Karjalainen tekemällä aluksella vierailulle ja sain tavata vanhan koulukaverin Matti Kamulan. Merentutkimusalus Airisto ulos Toppilasta. Aamukahvit terassilla kesäaamun rauhassa. Miinalautta pyörantaa vastaan. Ja kun se on kiinnittynyt, mekin saavumme satamaan. Kirjailija Joni Sihtesvik vaimonsa Ilkan kanssa rantautuivat laituriin purrellaan ja pistäytyivät kahvilla terassilla.
Lari temmes työkavereidensa kanssa. Black Lady. Markku Kallio miehistöineen kylki kiinnitykseen. Keskikesän fiilistelyä parhaimmillaan. Pallinaamalla aivan liian isot aurinkolasit. Olin tehnyt erilaisia luonnoksia aavena olleesta terassikatoksesta. Ja piiltemän teltta vain vahvisti kokeman perusteella, että näissä olosuhteissa kannen pitää olla katettu. Aikaisemmin, kun se oli aurinkokanteena, niin täällä toppilassa ei voinut kuin noin 5 kertaa kesässä grillata, koska aina oli niin tuulista, ettei grillissä pysy liekki. Aramis Vehkamäki pikku purrellaan, jonka on itse tehnyt, on myös kirjoittanut kirjan Elämää 7 merellä. Oli taas vuorossa kansien pesu ja kaikenlaisen roinan järjestely, tarpeellisen ja tarpeettoman. Nikarrakuosta vieraat Mervi ja Masi Saarise sekä Sasun kanssa. Pisaran väki vierainen kesäteatteriin. Ristosari ja Roope Lindvall Lovisa 2 aluksellaan tervehtimässä. Matti Kansteen kipparoima MS Dorita. Vuorossa laivastovierailu. Kua 28 alus kiinnittyy laituriin. Sateisen päivän kahvit kakuun kerran nauttimassa Antti Väänänen, Risto Lindvall sekä Timo Kivelä.
kansien fiksausta. Vierailuvuorossa Kiinan tyttö Dani ja Martti Haapala kauniilla purrella. Dieseliä tonni tankkiin, on siinä suut messingillä. Mamarossa Joni perheineen tervehtii. Alpo ulos lähdössä ja Leila korjaa lampun varjostinta. Kanotti savaarit oppilan salmessa. Meidän vuoromme vieraalla ja matkamme suuntautui iki-ianaan Iinröyttään. When did I start to forget the shade of your eyes and the words that you said? This can't be happening. I'll wait here for you all my day. Olemme paluumatkalla Röytästä, kun Alpo tulee vastaan menomatkallaan Röyttään ja pyytää meitä kääntymään takaisin. Mutta meillä oli sovittu jo muita asioita kaupungissa. Vesa Nummela hyvänä pyyteettömänä kaverina päivittää kaapelia virran maistaottoa varten. Ja niin me pääsemme tekemään vielä Röytän reissun uudelleen. Keijo Koivisto käymässä veneellään. Senaattorit Lyly ja Sigrun Norjan valtiopäiviltä Kera Pentti Yläoutisen tarjosivat makoisan lounaan Varjakan salmessa. Ari Temmes, tietokoneasiantunti, Oulun kauppatorin vierasvene satamassa, juhlistamassa Leenan synttäreitä.
Niitä juhlisti myös vierailulla oleva upea alus Johanna Saturn. Saimme upean päätöksen upealle kesälle. Ja näin matkamme jatkuu kohti uusia seikkailuja. Losing the man.